kutittelee toisiaan. Roonit saa napattua Cloudin, mutta sitten Roonit saattaa nyt Pikabun. Ja nyt on sauna! Eläke E-urheilut tekee clean-upia ja se on kaunista katseltavaa. Jos ei ollut valmiiksi selkää seinää vasten, niin nyt. Mä saan. Roonit etsimään itselleen jotain näyttää Dolan sieltä. Hienosti Quipso hoitaa taaskin tämän pointin itselleen. Ja sieltä se leidit pois, saadaanko sillä mitään löydettä? Ei, nyt ei. Pikabuu tämän Roonitsin. Ometat tikittää. Mikä yrittää saada jotain aikaiseksi, mutta ei. Eläke E-urheilu. He ovat Suomen parhain Overwatch-tiimi. He ovat Suomen mestareita. Minusta on tullut paljon sosiaalisempi. Ennen kuin mä olin täällä mennyt, mä olin tosi hiljainen, en paljon puhunut kenellekään. Sitten kun mä tulin tänne, mä löysin niinku samankaltaisia ystäviä, jotka kans pelaa, niin periaatteessa sosiaaliset taidot täälläkin on kehittynyt paljon. Mä uskon, että ihmiset näkee mut sellaisena aika hiljaisena, mutta niinku mekaanisena pelaajana, jolla olisi niinku paljon potentiaalia, mutta ei ole ehkä vielä niinku päässyt siihen omaan niinku potentiaaliin vielä. Onneksi olkoon. Kiitos. Miltä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Niin. Nopea kumminkin on hyvä silloin. Muakin jännitti, kuinka vaikka mä sit pelit paljon ymmärtänyt. Ei, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Hyvin pelattu. Kakkosia ei todellakaan ole niinku paha. Juu, Et siitä on vaan ylöspäin. tää on tämmönen hyvä eka kokemus. Joo. Lähteet vaan ylös pelättänyt. Kymmeniä nuoria kuolee huumeisiin joka vuosi. Nuoret huumeiden käyttäjät kertovat MOT:lle elämästään vaaravyöhykkeellä. Tähän mä kuolen. Kyberturvallisuutta arkeen. Ennen ajattelin, ettei nettikuhat koske mua. Sitten tajusin, että tällainen lepsu asenne vaarantaa myös mun kaverit. Pari nyrkkisääntöä on oppinut. Salasanojen pitää olla pitkiä, laitteiden päivityspyyntöihin vastataan kyllä, ja pankkitunnuksia ei anneta kellekään. Kurkkaa nää ja muut vinkit kyberturvallisempaan arkeen osoitteesta secport.fi. Suutsin jengin MM-karsinnat jatkuvat. Seuraavaksi vastaan asettuu Belgia vieraissa ja kotona. Annas kun kysyn. Valvotko koskaan öitäsi miettiä? Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu? Mikä on minun osani tässä kaikessa? Olenko yksin tämän hulluuden keskellä? Ihminen on yhtä lailla utelias kuin epävarma. Se katsoo muita ja miettii, mitä he miettivät. Ymmärtääkö kukaan? Meitä on tällä planeetalla 8 miljardia. Näytämme erilaisilta, kuulostamme erilaisilta. Meidän ei tarvitse olla kaikesta yhtä mieltä, mutta voimme silti yrittää ymmärtää toisiamme. Minä näen sinut. Minä kuulen sinut. Pieni hetki voi olla alku ystävyydelle. Tie suunnattomiin iloihin. Avain universumin kaikkiin salaisuuksiin. Sillä lopulta meillä on vain itsemme ja toisemme. Se riittää.
Francisco Franco oli Länsi-Euroopan viimeinen diktaattori. Hänet tunnettiin nimellä Caudillo, sotapäällikkö. Franco johti Espanjaa lähes 40 vuoden ajan, 27 vuotta pidempään kuin Adolf Hitler Saksaa ja 16 vuotta pidempään kuin Benito Mussolini Italiaa. Francon diktatuuri sai demokraattisten valtioiden hyväksynnän. Franco myös kuoli luonnollisen kuoleman. Españoles. Franco ha muerto. Franco kuoli 50 vuotta sitten vuonna 1975. Hänen käskystään tapettiin kymmeniä tuhansia espanjalaisia. Silti Francolla on yhä kannattajia, jotka kokoontuvat hänen haudalleen tekemään kunniaa. Francisco Franco Bahamonde. Presente. ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva! Es un héroe, un santo y un místico. Monille espanjalaisille Franco on hirviö. Kenraalien kapinaan vuonna 1936 osallistunut Franco käynnisti katolisen kirkon tuella ristiretken tasavaltaa vastaan. Francon käskystä tapettiin kymmeniä tuhansia espanjalaisia, joita hän piti vihollisinaan. Franco un asesino, un asesino. Eso es Franco, un asesino genocida. Hijo de puta. Franco es el dolor en silencio. Viholliset aliarvioivat pitkään laskelmoivan, salamyhkäisen ja vallanhimoisen Francon. Hän murskasi kaikki vastustajansa. Näin Francisco Francosta tuli diktaattori. Espanja oli satoja vuosia sitten laaja imperiumi, josta sanottiin, ettei aurinko laskenut siellä koskaan. Espanjan suuruuden ajoista muistetaan keisari Carle V, hovimaalari Diego Velázquez ja tutkimusmatkailija Christopher Columbus. Ensimmäiset purjelaivat tutkimusmatkalle kohti Etelä-Amerikkaa lähetti kuningatar Isabella Katolilainen. Hänen valtakaudellaan muslimit karkotettiin Andalusiasta ja juutalaiset pakotettiin muuttamaan Espanjasta. Isabella Katolilainen oli Francisco Francon esikuva. Muutama kuukausi ennen toisen maailmansodan syttymistä Franco esiintyi voitonjuhlassa. Kenraaleiden kapinaan osallistunut kenraali Franco oli voittanut sisällissodan, jossa vastapuolena oli laillisesti valittu tasavaltalaishallinto. Sodan uhrien kokonaismäärä oli lähes 500 000. Historioitsijat kutsuvat sisällissotaa hävityssodaksi. Vuoden 1939 toukokuun 19. päivä oli Francon elämän